Pienen tarina erään naisen rakkaudesta, joka alkoi kiehtovana, kevyenä, leikittelevänä, mutta... Ei! Tällaisia tapoja, kun sinä olet vankilassa oppinut. Sinä et ole mikään tapojeni arvostelija. Olet itse pahempi kuin pahin notka siellä. Hillittömät intohimot tulivat. Ne merkitsivät sokeata harhaa, polttavaa pyydettä, joita järki ei enää ohjannut. Ihmiskohtalot olivat suuren tuntemattoman valinkauhassa. Se merkitsi eräille onnettomuutta. Eräille onnea kärsimysten jälkeen. Onnea, jonka mustasukkaisuus sumensi. Älä kiusaa minua. Sano pois teiltä. Ulos tästä talosta jäi. Lauri, anna minun selitä. Etkä selitä! Jos olen sen arvoinen, kun mistä minua syytät. On parasta, että minäkin lähden. Rakastajasiko perään? Elämä on sellaista. Kirmaisevan kevyesti voit tavoittaa onnesi. Leikit, sillä olet rohkea, kaunis, intohimoinen, kunnes jonakin päivänä löydät itsesi ehkä näiden seinien sisältä. Kysyt, mitä sinulle tapahtuu siellä? Mihin olet joutunut? Kärsimystä, kurjuutta, raakuuttako kaikki? Ja vapaus. Ihana, kaipaamasi vapaus. Mitä se on? Lapsen suuret kirkkaat silmät ovenraossa. Katse inhimillisen salaperäisyyden verhontaa. Ja jälleen täällä kaikki nämä ihmiset, temmattuina keskuudesta. Päiviä täynnä tuntematonta tuskaa, kärsimystä, kaivuutta. Loputon. No, riisuututaan. Ei se tahro. Se tulee häpelästä. Riisuks me se väkis? Etkö voi kertoa, missä olet ollut? Hyvä Jumala. Mä tulen hulluksi. Tämä kaikki. Tarina, joka alkoi rakkaudesta. Se toi mukanaan mustasukkaisuutta, intohimoa ja kärsimystä.